sähköautokannan ennustetusta voimakkaasta lisääntymisestä huolimatta. Tai ehkä juuri siksi päätimme olla pysyvästi halpuuttamatta mikrousp-autolaturijohdon hintaa. Kaikki siis edullisesti vanhaan hyvään asiakasomistaja hintaan. Osta yksi, saa toisen tai kolmannen samaan edulliseen 1,95 hintaan. Ei mitään rajoituksia. En joudu. Sen olla pitää joka autossa. Ja nyt kun olet Enjou latausjohdon onnellinen omistaja, tarvitset tietenkin siihen puhelimen, mitä pelkällä johdolla tekee. Niitähän saa tästä samasta kaupasta. Ja sitten tarvitset myöskin pelin, millä sitä ladattaisi. Eli sitten sinä tarvitset auton. Ja autojahan saa tästä lähettyviltä olevasta kivihaasta, kaupasta. Ja näin sinä voit lähteä ylpeänä kiertämään maakuntaa uuden auton, uuden puhelimen ja Enjou latausjohdon onnellisena omistajana. Palvelun tarjoaa Lähi-Tapiolan alueyhtiö. Terveisiä Muumimaailmasta.